Vois ostaa Sannille jotain kivaa. Sen kunniaksi päästään Iljakas takas kotiin. Vai onko se kyllästynyt suklaakakkua? Toimi kerran, toimii aina. Aivan. Suakin on vissiin vähän hemmoteltu viime aikoina. Janne on kohdellut mua kuin jotain prinsessaa. Se on niin ihana. Voi pusi, kun te ootte niin lutusia. Oliks liian imelää? Ehkä vähän. No ei, imelää on ihan fine. Mie ei Jannenkaan pisteet vissiin laskenut, kun se osti sulle tommosen kalliin lahjan. Ei mut oikeesti siistiä, ettei mene taas hyvin. Siltä vaikuttais. Siihen auttaa ehkä se, että Janne on ihme kyllä pikkusen kypsempi kuin ennen. Niin sua ei myöskään häiritse enää se Alissa. Tein sille erittäin selväksi, että sen on ihan turha yrittää mun ja Jannen väliin. Ellei se välttämättä halua joutua napit vastakkain munkaan. No siitä ei varmaan hyvä seuraus. Pikku murtavarasko se täällä suunnittelee seuraavaa kohdetta. Se sun faijastas tehtailee jotain epäilyttävää enkä minä. Pidä sä vaan huoli, että tehtaile ittees enää meidän asioihin. Joo, sopii mulle. Tiedätkö, mulla ei ole minkäännäköistä kiinnostusta joutua kusen minkään nikkisten takia. No kiitos sit faijaa, kun ei tehnyt susta rikosilmoitusta. Siinähän sä ootkin. Mistä tossa oli kyse? Mä nyt vaan tajusin, että toi ehkä ärsyttävä mimmi ikinä. Mitä se sitten teki? Avas suunsa. Mitä seisukki täällä murjottaa? Onks mä tehnyt sulle jotain suututtaakseni sut? Ensin sä päästät Jannen tänne penkomaan, sit sä törsäät jonkun ihan älyttömän summan johonkin laukkuliikkeeseen. Ethän sä ennenkään mun menoihin puuttunut. Joo, mutta nyt mä puutun. Mä kiristän sun luottorajaa ja noin sä palautat sinne kauppaan takaisin. Mä ostin sen laukun Iidalle. Se vinkui, että sillä ei ole koskaan varaa mihinkään. Mä en jaksanut kuunnella sitä, joten tossa on tulos. Viimeksi te auitte kilpaa päätä toisillenne ja nyt te sitten ootte kaverit. No ei varsinaisesti, mut Iida varmaan tajusi, että mun kanssa kannattaa silti olla väleissä. Mun kävi vaan sitä niin sääliksi. Se on niin kateellinen mulle. Sori, mä tein typerästi. Mut ei toi tuu toistuu enää. Okei, hyvä. Se Helenäkin voisi pitää paremmin huolta siitä suojatistaan. No, tultiinko me tänne vaan kattelemaan toisemme vai juodaanko välillä? Mä haluan keskittyä suhun. No sopii sekin mulle. Eikö sulla jotain väärää kurkkuu kenties? Niin, tai miten olisi happi tauko välillä? Mulla olisi yksi pyyntö. No kerro. Mä haluaisin, että meidän juttu toimisi tällä kertaa. No ihan samoin linjoilla. Eli sovitaanko, että jatkossa ei enää salata toisiltamme mitään? Joo, siis niin mäkin kelasin tietenkin. Hei, kulta. Hei. Onko sun päivä sujunut hyvin? Entäs sulla? Täydellisesti. Niin paitsi, että mä sain kuulla äsken yhden vähän ikävämmän asian. Tiedätkö, onko Iidalla rahahuolia? Kuinka niin? No kävi ilmi, että mä oon tietämättäni kustantanut sille yhden erittäin kalliin käsilaukun, jonka Iida on ilmeisesti painostanut Alissan ostamaan. Painostanut? Ei kyllä kuulosta yhtään Iidan tapaiselta. Väität sä, että mun tytär valehtelee? En tietenkään. Ja mä voin näyttää sulle ne luottokorttilaskut, jos se on siitä kiinni. Ei sun tarvitse, mä puhun sille. Okei, hyvä. Kiitos. Moikka. Moi.
Meidän pitäisi vähän jutella. Okei. Joo, mä lähden Timoa. Soitellaan. Moi. Moi. Onko mä mokannut jotain vai? Sä tiedät, että sä voit aina pyytää multa rahaa, jos sä tarvitset. Joo. Mutta mä tuun toimeen sillä kuukausirahalla, minkä mä saan äidin perinnöstä. Niin mäkin olen luullut. Mutta Aki kertoi, että sä olit vaatinut Alissaa ostamaan ton laukun sulle. Se valehtelee. Mä sain ton laukun Jannet lahjaksi. Alissa sen kuitenkin maksoi. Eikö se ämmä voi jättää mua rauhaa?